tukitaan niinkö? Tukitaan ja otetaan täältä teippi. Teipataan tämä suodat. Kun ei saatu muuten tukkoon tätä sahoa, niin tehdään tällä tavalla. Saadaan niin demonstroitua se, että ilmansuodatin menee jossakin aikavälillä tukkoon tai lähes tukkoon, niin mitenkä tuo autotunneista vielä kuitenkin kompensoi sitä tilannetta, että se toimii. Koppa kiinni tähän näin. Suojakoppa kiinni tähän näin. Ja seuraavaksi sitten niin tehdään se sama kuin äsken. Eli sahataan tuo kiekko tuosta noin. Ja se... Sosi. Huomattiin, että leikkuutulos on hyvä, mutta ei paras mahdollinen. Saha menee hyvin puuhun vielä, vaikka ilmansuodatin pistettiinkin tukkoon, teipattiin tukkoon. Ja tästä pitää muistaa se, että autotuneen järjestelmä ei poista normaalia sahan huoltotarpeita, sitä päivittäistä huoltoa. Edelleenkin sinun täytyy saha pitää kunnossa, ilmansuodattimet puhtaana. Ja tämä on vain auttava väline, tämä autotuneen järjestelmä näissä 500-sarjan sahoissa.